so sexy it hurts. And I'm too. Kerrankin on tarpeeksi aikaa valmistautua kunnolla. Koskaan ei voi olla liian porno. Ja jos haluaa saada, niin sit pitää kanssa näyttää siltä. Meitsi näyttää muuten aika hyvältä heti aamusta. Oh yeah. Sampsa hei! Arvaa mitä kaveri? Meikä ei nukkunut viime yönä yhtään. Aika siistiä, eikö? Ei, ota vähän kaalta. Pitää väsymyksen loitolla. Ei kiitti. Toi kämppis on niin ei porno kun vaan voi olla. Tosi uroshan ei mitään kaalia aamupalaksi syö. Alkaa henkikin haiseen ja sitten ei ainakaan saa naisia. Vaatteet on kaiken A ja Ö, jos tahtoo saada. Pitää olla oikee kuosi, et tytöt lämpenee. Ei voi vaan mennä jossain noloissa rytkyissä ja olla cool. Vaatteet kai tekee miehen ainakin silleen osittain. Tai ainakin nää mun vaatteet. Tukka on tärkeä. Ei saa olla mikään rasvaletti, eikä ainakaan näyttää miltään nololta hevarilta. Pitää olla vähän nostetta, silleen pornosti. Tytöt tykkää kun näyttää vähän pidemmältä. You know. Meitsi on kyllä tänään niin vastustamaton, et jos ei irtoa niin huh. Moi! Mitä sulla on? Joku luento kai tuolla pääsalissa. Entäs sulla? Ei mulla oikein mitään tärkeää. Ajattelin mennä kirjastoon lukemaan. Kun ois tenttikin ihan kohta. Ai niin se. En oo kyllä vielä ehtinyt lukea. On ollut niin paljon kaikkia hommia. Jaa, katsoitko pornoa? Joo. Kato Sampsa, suokin näkee. Sitä ollaan ihan laittauduttu ja kaikki. Tässä mennään aika pitkään peili edessä. Jos naisia tahtoo saada, niin ei sitä voi ihan miltä tahansa näyttää. Ei naiset lämpene mistään muotitiedottomista luusereista. Mut ei Henrik tiedä sellaisia. Se on ihan toivoton näissä asioissa. No hei, kyllä se ihan hyvältä näytätkin. Toivottavasti käy flaks. Joskus tommonen sarkastinen kettuilu kyllä sais mut niin näyttään tolleen, et kuka täällä oikein on king. Ei kuitenkaan tänään.
Tänään mulla on sen verran hyvä fiilis, että jotakin hyvää tapahtuu. Tänään mulla niin käy flaksi.